hyvät naiset ja miehet, aloitamme tämän illan kello 19, niin kuin on ilmoitettu. Koitetaan pitää siitä aikataulusta sillä tavalla kiinni. Niin, arvoisat kuulijat, tiedätte, olette huomannut tien varsilta, olette huomannut lehti-ilmoittelusta, että kansanedustajavaalit, eduskuntavaalit ovat nyt ihan ovella. Ennakkoäänestys alkaa huomenna, jotenka tämmöinen vaali-ilta, yhteinen vaalitilaisuus, yleispoliittinen sellainen, on nyt varmasti ihan paikallaan, koska huomenna hätäisimmät pääsevät sitten jo äänioikeuttaan käyttämään, ja vielä on mahdollisuus tässä ajatella, että minkä numeron piirtää. Mutta ihan aluksi, hyvät ystävät, mä haluan ihan hetkeksi viedä tämän väen 20 vuotta sitten taaksepäin, noin 20 vuotta, 94-95 vuodenvaihteeseen. Silloinkin oli eduskuntavaalit tulossa. Meillä oli silloin istuvana kansanedustajana maakuntaneuvos Pauli Haapunki, ja Pauli oli myöskin silloinkin ehdokkaana. Ja olin silloin Paulin vaalipäällikkönä. Just oli takana äänestys, kansanäänestys ja myöskin eduskunnan äänestys Euroopan yhteisön liittymisestä, joka sitten myöhemmin tietysti muuttui Euroopan unioniksi. Ja on jäänyt mieleen, kun Pauli vaalipäällikkönä oli, että Pauli sanoi näin, että nyt Matti, nyt ruvetaan tekemään vaalikierrosta seuraavia eduskuntavaaleja varten. Ja se pitää aloittaa Käylästä. No minä kysyin sitten, että miksi Käylästä, niin Pauli sanoi, että Käylään kun mennään, niin siellä on semmoinen yleisö. Ja ne muuten kysyy. Ja se on Matti niin, että jos niille kysymyksille osaa antaa ihan oikeat ja aidot vastaukset, jos sieltä selviää, niin kaikista muistakin paikoista selviää. Ja kun me sitten täältä lähdettiin, niin Pauli sanoi, että hyvin me Matti selvittiin ja nimenomaan hän selvisi. Ja tukeahan tuli ja Paulihan sai valtavan hyvän tuloksen ja jatkoi sitten eduskuntatyötä. Silloin takana oli tämä EU-asiat ja se tietysti jännitti Pauliakin, että miten täällä otetaan vastaan. Paulin sanonta oli se, että täällä Käylässä ensin herrat haukutaan, mutta sen jälkeen niiden tukena ollaan. Tämä tarkoittaa varmaan myöskin rouvia ihan yhtä lailla kuin ehdokkaina ovat. Eli tämä viestinä niin kuin tälle yleisölle, mutta ennen kaikkea tämä viestinä myöskin teille arvokkaat kansanedustajien ehdokkaat siinä mielessä, että Paulin viisaus, että kun vastaukset ovat sellaisia aitoja, ja sillä tavalla, että se tähän porukkaan sopii, niin tukea silloin tulee, että kannattaa se sitten myöskin sillä mielellä ottaa. Ihan aluksi mä haluan, että suoritetaan tässä näin kansanedustajaehdokkaiden esittely. Minä olen Matti Heikkilä ja olen pyydetty tähän tätä iltaa juontamaan. Ja sen verran vielä totean, että tässä muutamat ehdokkaat olivat miettineet silloin tammikuussa, että pitäisi Pohjois-Kuusamossakin järjestää semmoinen vaalitilaisuus ja sopivat keskenään sitten, että järjestetään yhteinen kaikkien ehdokkaiden Koillismaan, siis Taivalkosken ja Kuusamon ehdokkaiden yhteinen vaalitilaisuus. Ja näin on myöskin tapahtunut ja se on hienoa, että olette näin sopineet ja sitten pyysitte juontajaksi. Myöskin demareitten ehdokas Inka Hokkanen on kutsuttu paikalle, mutta hänellä on aikataulullista syistä esteitä, hän ei päässyt, olisi halunnut tulla kyllä mukaan, mutta hän ei päässyt tänne tulemaan. Kaikki muut sitten kutsutut ovatkin paikalla. Ja nyt sitten lähdetään esittelykierrokseen ja kun on toivottu tasapuolista käsittelyä, se tullaan tekemään tässä yleispoliittisessa illassa. Käsitellään erilaisia aiheita, lähdetään laajemmista aiheista ja tullaan sitten kotimaan aiheeseen Kuusamon asioihin. Ja kyllä me vielä tullaan näihin Pohjois-Kuusamon ja Käylänkin asioihin, että saadaan tämä ilta varmasti mennä täyteen. Mutta mennään tällä tavalla vähän rytmitellen, niin saadaan näitä asioita käsiteltyä. Ensimmäinen esittelykierros 2 minuuttia, sen jälkeen sitten puheenvuorot vastauksiin minuuttia. Mä toivon, että jokainen pitää huolen siitä, että pysytään aikataulussa, koska muuten tämä rytmi menee sekaisin. Tai sitten puheenjohtaja kyllä on konstit puuttua siihen peliin, että me mennään aikataulun mukaan, koska se on kaikkien etu. Ja nyt sitten lähdetään aakkosjärjestyksessä ja Mika, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Kiitos järjestäjille ja kiitos käyläläisille ja pohjois-kuusamolaisille ja kaikille kuusamolaisille ja Kuusamon ystäville, jotka te paikalla on. Vihreiden kansanedustaja, ehdokas Mika Flöit, tätä Kuusamosta, koulutukseltani yhteiskuntatieteiden maisteri, pääaineena kansainväliset suhteet ja politiikka. Lisäksi on opiskellut hallintotieteitä ja monitieteellisiä tutkimuksia, aiheita ja tehnyt väitöskirjaa, väitöskirjatutkija. Olen myös kirjoittanut esimerkiksi yhdessä lasten kanssa kysymyksiä Talvarasta kirjan ja sitten työstämme toista kirjaa kaivoshankkeista. Ja olen Kuusamossa kaupunginvaltuutettu ja kaupunginhallituksen jäsen. Ja sitten olen myös Kitkajoen kalastaja, vapaa-ajan kalastaja. Ja sitä kautta niin myös olen ollut esimerkiksi vihreässä liikkeessä niin perustamassa
maaseutu ja erävihreitä vihreiden sisällä, että maaseutu ja pohjoisen asiat myös meidän valtakunnallisessa puolueessa paremmin tulee esille ja ymmärrys. Ja olen ehdolla eduskuntaa, koska katson, että meidän monipuolinen asiantuntemus toimisi pohjoisen puolesta ja kuusamalaistenkin parhaaksi. Ja pyrkisin edistämään kaikenlaisia asioita tasapuolisesti ja parhaan tiedon pohjalta tekemään ratkaisut. Ymmärrän, että mistä myös olen kotoisin ja muistan aina, mistä olen kotoisin. Ja olen tähänkin asti maailmalla kunniakkaasti sanonut, että olen Kuusamosta ja pyrin tekemään sitä jatkossakin, jos valitsette minut eduskuntaan. Kiitoksia. Kiitos Mika. Ja sitten Nilkeränen. No niin, tervehdys kaikki. Tuossa totesin, kun tulin, että olen tässä salissa ollut edellisen kerran silloin, kun meidän tyttären häät oli tässä 8-9 vuotta sitten ja se tytär sitten on jäänyt tuohon Nissipaaralle. Joo, minä olen Keräsen Niilo Taivalkoskelta ja monet teistä tuntee minut, kun mä oon Kuusamossakin tehnyt töitä 7 vuotta tässä ennen eläkkeelle jäämistä vuosi sitten. Sitä ennen oli meillä 2 vakituista työpaikkaa, eli Taivalkoskella 25 vuotta ja Kemijärvellä 7 vuotta. Lääkärinä ja olen nähnyt tavallisen ihmisen elämän aika läheltä ja monelta kantilta. Tässä sivussa on sitten perhe kasvanut ja olen kirjoittanut muutaman kirjan. Kaikkiaan 6 eri kirjaa, lasten kirja, nuorten kirja, aikuisten kirja. Osa on SRK:n kustantama, osa on Otavan. Ja eduskunnassa, kuten näkyy tuosta taulusta, niin olen ollut 1 kauden ja 2 kautta olen ollut varakansanedustajana ensimmäisenä täältä Oulun vaalipiiristä, mutta kun kepulaiset ei ole kelevannut pitkään aikaa maaherraksi, niin ne olivat sinne eduskuntaan sitten päässyt varapaikalta. Nyt olen lähtenyt lähinnä sen takia, kun koen, että minun asiantuntemukseni, joka on todella sosiaali- ja terveydenhuollosta, niin hallinnon kuin käytännön elämän kannalta, niin se tarvitaan, että tämä sote-ratkaisu saadaan maaliin. Kiitoksia. Kiitos Niilo. Sitten Tero Kokko. No niin, hyvää iltaa arvoisakin ja kiitos, että olen saanut kutsun tänne käylään. Olen Tero Kokko, 38-vuotias yrittäjä Kuusamosta ja 2 lapsen isä. Ja minusta on hienoa, että tämä tilaisuus Pohjois-Kuusamon osalta pidetään just täällä käylässä, koska täällä tiivistyy oikeastaan aika moni Kuusamon historia, niin puuteollisuuden kuin kala- ja matkailuteollisuuden oikeastaan se ydin, mikä täällä on ollut historian saatossa. Ja oikeastaan se suurin syy, miltäkin minä olen lähtenyt eduskuntavaaleihin, on se, että Suomen demokratia ja itsemääräämisoikeus on aika paljon mennyt alaspäin tässä viimeisen 4-5 vuoden aikana ja tällä hetkellä mä katson, että Suomi on semmoisessa käännekohdassa, että jos me jatketaan tällä samalla EU-linjalla, niin meille käy vähän huonosti, kun me olemme niin pieni pelaaja tässä joukossa. Ja mielellään niin kuin näkisin Suomen tulevaisuuden siinä, että olisi vähän EU:ta ja parempaa Suomea ja hyvinvointivaltiota. Kiitos Tero. Todetkaa vielä, mikä on teidän edustamanne puolue. Se on muuten jo sanomatta. Ja Niilollakin, että mikä on se Niilon puolue? Se on Suomen Keskusta. Sitten Tero. Perussuomalaiset. No, Mika totesi sen. Mairi Korhonen, olkaa hyvä. Joo, mä oon Mairi Korhonen. Minun koulutus on kauppatieteen maisteri. Minulla on rehtorin pätevyys. Ja olen näyttötutkintomestari, eli se on ammattikoulutuksen puolelta. Anteeksi, minun köhänsä vähän häiritsee tätä. Olen myöskin yrittäjä ja olen yrityskouluttaja. Minä olen ollut Fazerin tytäryhtiön palveluksessa Tukholmassa 2 vuotta. Helsingistä käsin maanantaina lähti ja perjantaina tulin takaisin. Kuusamosta minulla ei ole paljon asiakkaita. Joitakin kyllä on, kiitos niistä. Minun asiakkaat ovat olleet Etelä-Suomesta ja olen netin kautta toiminut hirveän paljon. Joskin täällä siellä Etelä-Kuusamossa niin nettiyhteydet ovat huonot ja joskus tuskaskun ja menen Espooseen tekemään töitä. Olen ollut aikuiskouluttajana, ammattikoulun opettaja, olen ollut lukion ja etälukion opettaja. Ja minulla ja kansalaisopiston opettaja. Ja uskallan väittää, että minulla on laaja-alaisin opetusalan kokemus täällä Kuusamossa. Ja minulla on hyvät suhteet
opetushallitukseen, koska olen toiminut verkkokurssikoordinaattorina ja sinä aikana luonut hyvät suhteet. Minun pääteema näissä vaaleissa on ajaa heikompiosaisten eli vähemmistöjen asiaa. Ja tahdon säilyttää hyvinvointivaltion, vaikka puhutaan kovasti säästöistä, niin säästää voi sellaisista kohteista, jotka eivät ole niin tärkeitä hyvinvointivaltiossa. Kiitos, Mari Koronen. Sitten Tuula Mustonen. Kiitoksia, puheenjohtaja. Olen Tuula Mustonen ja fysioterapia-alan yrittäjä täältä Kuusamosta. Paljassalakainen kuusamolainen, niin kuin sanotaan. Eli minä olen tuolta Kirkonkylän tyttäriä ja tässä huoneessa on kulkenut tansseissa aina. Sunnuntai-iltana oli aina pakko päästä käydän tansseihin. Sä minun katot? No Matti on kans kulkenut tätä. Okei. Okay. Sitten mieskin löytyi sitten täältä. Mulla on anoppila tuossa Sarvivaarassa. Kesämökki on tuossa Juumantien varressa Ajakanrannassa, että sillä lailla tämä Pohjois-Kuusamo ja Käylän seutu on minulle hyvin, hyvin rakasta seutua ja marjamaat on tässä ympärillä. No, fysioterapia-alan yrittäjä olen ja sitten olen lisäksi käynyt Tradenomin koulutuksen ja EMPA-tutkinnon suoritin sitten kartuttaakseni sitä johtamisen taitoa yrityksessäni. Yritykseni on 32-vuotias ja sitten kuntapolitiikassa olen ollut ja perusturvalautakunnan varapuheenjohtajana tällä hetkellä. Sitten on sairaanhoitopiirin valtuutettu ja sitten innostuin tästä kansanedustajaehdokkuudesta sen takia, kun olen tuolla Suomen fysioterapia- ja kuntoutusyritysten Fysi ry:n puheenjohtajana ollut eduskunnassa, edunvalvonnassa ja Suomen yrittäjien hyvinvointivaliokunnan puheenjohtajana myös tätä sote-asiaa, niin kuin tuo Niilokin hoitanut ja yrittänyt hoitaa. Se voi meillä vaan keskeisen odottaa meitä sinne vielä jatkamaan tätä selvitystyötä. No, työni kautta tietenkin vammaiset, ikäihmiset, omaishoitajat ovat niitä ihmisiä, joiden tarpeet tunnen arjessa ja näitä asioita haluan edistää ja tietenkin aina olen valmis puhumaan yrittäjyyden puolesta. Kun olen sitä 32 vuotta tehnyt ja nähnyt sen yrittäjän arjen. Jatketaan tästä aiheesta sitten myöhemmin. Tuula, kiitos. Mikä puolue? No niin, Kansallinen Kokoomus. Mairella jäi myöskin kertomatta. Suomen ruotsalainen kansanpuolue. Kiitos. Ja sitten Ulla Parviainen. Ulla Parviainen, Suomen Keskusta. Ettei unohdu sanoa puoluetta. Minä olen alkuasukas Kuusamossa, niin kuin minä aina ilmoitan sen. Eli minun esi-isät ovat tulleet tuonne Etelä-Kuusamolle 1600-luvulla kaskiviljelijöiksi. Ja sitten toiselta puolelta niin ovat tulleet Iijokea myöten sitten nousseet tuonne Taivalkoskelle ja sieltä Irnille ja niin edespäin. Mä oon käynyt lukion täällä Kuusamossa ja sen jälkeen olen sitten opiskellut Rovaniemellä, Oulussa, Kajaanissa ja Jyväskylän yliopistoonkin olen suorittanut opintoja. Eli minulla on ollut periaatteena tällainen elämänikäinen oppiminen. Eli työn ohessa olen lähes koko työurani ajan opiskellut. Kasvatustieteen maisteri olen koulutukseltani, luokanopettaja, tekstiilityön opettaja, erityisopettaja ja sitten itse asiassa olen tehnyt vuodesta 1997 alkaen rehtorin tehtäviä ensin tuolla Nilonkankaan koululla ja nyt viides vuosi on sitten täällä Pohjois-Kuusamolla eli Rukan koulun yhtenäisen peruskoulun rehtorina olen. Minä olen ollut kaupungin luottamustehtävissä, nyt on viides valtuustokausi menossa ja saanut siellä erilaisissa tehtävissä sitten nähdä tämän lainsäädännön vaikutukset tänne Pohjois-Suomeen. Toinen minulla kuntapolitiikan lisäksi on ollut harrastus tämä puoluepolitiikka, eli olen ollut keskustaliikkeessä mukana sieltä 96 vuodelta alkaen ja toista kertaa olen nyt puoluehallituksen varajäsenenä ja tällä hetkellä olen Pohjois-Pohjanmaan keskustapiirin varapuheenjohtajana, eli tämä keskustaväki on minulle hyvin tuttu. Minä olen kuulkaa menossa sinne eduskuntaan puolustamaan pitkien etäisyyksien ja harvaan asutuksen ihmisten puolta. Eli tiedetään se, että nyt tulevalla hallituskaudella niin
kaikki päätökset eivät tule olemaan helppoja, niin minä haluan, että meidän ääni kuuluu sinne niin, että me saataisiin tänne työtä ja toimeentuloa, pystyttäisiin elämään täällä niin kuin sadat vuodet on elättykin. No tokihan me vaikka Sinnillä eletään. Kiitoksia kaikille. Erittäin napakoita ja hyviä. Hyvät avauspuheenvuorot. Mä mietin jo tuossa, että koko pajatso on tyhjällä, että ilta on vielä nuori.